No niin, morjens kaikki, tässä on Miltti Gamer ja nyt jatketaan taas pitkästä aikaa Road to Division 1 ja eli tää mun niin kuin ehkä yleisintä ja ehkä niin kuin pääsarjaa niin sanotusti. Hyytääpä se Division 1. Mun muistaakseni viime jaksoa päättyi siihen, että oli enää yksi pelikaan jäljellä Division 3, mutta kun itse asiassa mä striimasin yksi päivä, mä vahingossa menin pelaamaan sen peliin ja mä voitin sen, eli nyt mä oon Division 2. Eli enää tää divari. Ja jos me onnistutaan, niin se pääsee Division 1. Ja sit se on siinä. Mutta tässä divarissa ei oo kyllä oikeastaan niinku varaa virheisiin, että pitää niinku erittäin huolellisesti pelata. Mutta toisaalta niinku 10 peliä ja mun laskujen mukaan 6 voittoa riittää siitä, että pääsee Division 1. Ja ei se oo mikään mahdoton tavoite. Kyllä mä oon melkein jokaisessa aiemmassakin divisionassa voittanut 6 peliä tai enemmän, joten ei se nytkään pääs olla ongelma. Mutta kyllä mä nyt toivon, että tää jakso päästäisiin ja vaikka niin kuin kahdella voitolla läpi. Okei, on tää jengin nimi AC Rangers. Oh fuck. Ei oo ratingilta hyvä jengi, mutta siellä on Muriel ja Ibarbo kärjessä. Se on Inforun Guarin, musta toi Mertens, Shagiri, Vidal, Barzagli, Chiellini, jotain Silver-pelaaja ja Handanovic. Oh god. Siis niin bullshit taas. Tää ei taas! Vittu, anna mun voittaa jätkää! Eiku, mitä? Ja joo, Guarin! Se jätkää varmaan vittu! Eiku, 1,75 pitkää! Aha. Vittu, jos toi olis mennyt, mä oisin oikeesti aikaan huutaa. Damn, son. Yes! 1-1! Joku veti sieltä kulmasta hienon puskun. Staric. Loistavaa. Mutta älä anna niitä tehdä tästä vitun kulmastakaan, okei. Okay. Miten voi noin vapaasti päästä vetämään? Mä en vittu ymmärrä! Joo, mä oon done. Tää jätkä pelaa hyvin, mutta kaikissa maalissa on jotain, millä mä en voinut edes enääkään mitään. Tuo on joku satan lörppö, mä ajattelin, joo vittu jee, se mokas tilanteen. Ei, se menee maaliin! Niin, kyllä nyt tehdään maaleja, niin. No vittu, väliä myöhään. Tää on niinku niin vitun ärsyttävää. Niinku tehdä näitä videoita. Jos sä niinku viiden videon päätteeksi jäät tähän saatana samaan divarin, niin se video on vitun turhaa. Ja ei hirveen lupaavaa näytä, jos mä hävin ekan vitun matsin. No niin, jos mä tän häviän, mä voin melkein taata, että ei mä tuu pääsee mihinkään Division 2, ei kun ykkösen tällä yrityksellä. No niin, ja Bundesliga-tiimit. Vittu, mä vihaan niitä. Lewandowski, Blaszczykowski, Royce, De Bruyne, Schweinsteiger, Gundogan, Alaba, Benatia, Boateng, Piszczek ja varmaan Neuer maalista totta kai. Ei, Leno. Se puolustaja tuntuu tosi nopeelta. Fuck sake. Boom, 1-0. Vähän nyt tuli niitä onnekkaita pomppuita, mutta olisi tarvittu siinä viime matsissakin. Hazard, 1-0. No oikeesti panostan toki animaatio enemmän kuin vittu career mode. Oskar! What? What? Sä olin muista rankkari! Mitä? Okei. Okay. Vähän bullshittii taas. No nyt kauan pitää... Tää tässä pelissä on vikana. Ei tullu mitenkään ton vika. Mut joo. Hazard vetää meidän rankkarin. Please, älä torju tätä oikeesti.
boom. 2-0. Come on, jätkät. Jahas! Aika helposti luovutti. No mutta, tää on erittäin hyvä uutinen. Joo. 3 pistettä saatiin. 2 peliä, 1 häviö, 1 voitto. 8 peliä edellä, tarvitaan vielä 5 voittoa, niin se on Division 1. Eli meillä on vielä varaa 3 häviöön. Joten meillä on vielä vähän niin kuin varaa virheisiä kuitenkin. Että tällä hetkellä näyttää ihan okolta. Olisi voitu saada äsken 2 voittoa, mutta saatiin vain 1. Mutta, you know, it's okay. Jos olisi 2 hävitty, niin mä olisin ollut jo vähän, että ei juman kautta. Mutta, ihan hyvältä näyttää. Joo, muistakaa tehdä tykkäys. Ja seurataan Twitterissä ja tilata tää kanava, sitä on vielä tehnyt, niin ei siinä muuta, se on moro.